Pekka Virta, hurja ja dramaattinen peli, jonka KalPa lopulta voitti. Mikä on sun analyysi omiesi suorituksista tänään? No olosuhteisiin nähden tosi hyvä, että kyllähän me nyt älyttiin, että eihän meillä tuossa ollut mitään muuta raikasta kuin hajukuusi tuolla meidän bussissa, että sen jokainen älyää, mutta taktisesti pelattiin aika hyvin rytmissä ja saatiin niitä omia tilanteita, mitä oli tarve ja niitä ylivoimia, mitä tietenkin toivottiin myös saavamme, että maaliteko olisi helpompaa sitten ja äärettömän kova taistelu ja jokainen nyt näkee tietenkin, että Kilpeläinen aika kuumaa kamaa tällä hetkellä. Osa meidän joukkoita kylläkin. Iso ryöstö, ettei tässä mitään kauneuspisteitä, eikä mä rupea mittaile, kuka oli parempi ja kuka huolempi. Meillä on yksi kiinnitys ja mennään tällä eteenpäin. Niin, anteeksi mulle, että lopetit. Tämähän on ihan puhtaasti nyt tulosurheilua, että se kumpi pelaa paremmin tuo usein sen voiton, mutta kyllähän numerot taululla on ainoa, mikä ratkaisee. No juuri näin, ja sitten mä sanoin, että eihän tässä nyt mitään reiluutta hajata mistään, että meillä on, niin kuin mä sanoin, tämä meidän tilanne, että vasta pelattiin Game 7 ja kyllähän se tietenkin omat haasteensa laittoi tähän iltaan, mutta paljon viisaita juttuja ja vaihdeltiin vähän tuossa peliaikana meidän keskialueen puolustusta edessä ja takaisin ja mun mielestä se toimii ihan hyvin, että ei se nyt yllätys, että tämän tason joukko pystyy sitten tuohon loppuun luomaan tuon mylläkän tietenkin, mutta ollaan tyytyväisiä tästä, mutta ei kuvitella mitään liikoja, että matka jatkuu ja te valmentajat tunnette toisenne hyvin, joukkueet tuntee toisensa hyvin. Toiko tämä peli mitään yllätyksiä sun näkökulmasta? No ei, peli sinänsä on aina yllättävää. Se on täynnä yllättäviä tilanteita ja haasteita, mutta niin kuin sanoit, niin kyllä tässä aika paljon tahkottu vastakkain ja molemmat luottaa niin kuin omiin juttuihin. Että eihän me nyt tietenkään lähdetty ihan ehkä sillä tyylillä pelaamaan, mitä me on pelattu tuossa viimeiset ottelut, mutta nyt pelattiin näin ja torstai pelataan sitten taas jotenkin toisella tavalla tai sitten näin. Tämä jää nähtäväksi. Kiitos haastattelusta. Kiitos.